täysin. No niin. Joo, eli meillä on luonto. Luonto ja ympäristö vaihtuu teema ja se sopii aika hyvin. Nyt meillä on ollut myrskyä ja nyt on paras marjastus- ja sienestysaika alkaa olla. Harrastatteko te marjastusta tai sienestystä? Menettekö te metsään? En ole ollut mennyt metsään pitkään aikaan, monta vuotta, mutta ennen kaksi, ennen koulunaa. Jo koulunan aikana kyllä kävin metsässä. Ja kerran eksyin, mitä poimittiin siemeniä, niin sinne eksytin metsässä. Näyttää siltä, että mun mikrofoni automaattisesti meni jostain syystä kiinni. En tiedä miksi, mutta kuuluuko mun ääni nyt hyvin? Kuulen. Joo, okei. Okay. No, kuulen. Kokeillaan sitten. Joo, jostain syystä toi dokumentti sanoo, että se on liian hiljainen ääni, mutta ei se haittaa, että te tarvitsee ehkä sitä. Joo, mutta puhutaan marjastuksesta ja sienestyksestä ei mennä ihan tonne alas asti vielä. Joo, mulla on vähän samaa, että en ole pitkään aikaan ehtinyt käydä marjastamassa, mutta mun vanhemmat on tosi, ne on intohimoisia marjastajia ja sienestäjiä, niin he käy usein keräämässä. Entäs Dima, käytkö sä metsässä poimimassa marjoja tai sieniä? Mä tykkään käymisestä metsässä, mutta minä en tykkää marjastamisesta ja sienemisestä. Okei, joo. En tiedä miksi, mutta minä tykkään paljon syö tästä. Joo, no tätä. Niin. Mutta se on sitten ehkä sinun rooli. Sinun rooli ehkä sitten syödä niitä. Mä jaan tämän uudestaan, mä kokeilen, jos mä saan tähän äänet, mutta ei ehkä saa. Entäs Noel? Minä en ole kokeillut marjamisesta, mutta tämän viime kesällä me menimme mansikapaikaan, jossa voi olla poimia itse mansikoita. Joo. Lapseni kanssa. Joo. Oliko se kallista vai oliko se? Ajattelen, se on tarpeeksi on riitä, joo. Se oli tarpeeksi kallista. Vähän reilu ajattelin, koska minä joo. Voin syödä siellä, sitten voi ostaa mitä sinä poimit. Niin, tuolla. Joo. No niin. Joo, okei, joo. Eli oli pikkusen halvempi kuin ehkä kaupassa. Joo, all right. No niin, hyvä. Mä teen sillä tavalla, kun näköjään tässä äänet ei toimi, niin mä jaan tuolta toisesta kautta tuon dokumentin, niin se näkyy ehkä vähän isompana teille. Katsotaan, jos se on parempi näin. Niin ei tehdä sitä nyt tuolta toisen kautta. Nyt me mennään vähän metsään ja tässä on tämä on pieni peli ensin. Eli täällä jokainen teistä sanoo jonkun asian, mikä yllättää sinut ehkä metsässä. Täällä on muutama esimerkki. Sä voit sanoa vaikka, että inhuan puolukoita tai en tykkää sienistä tai katso, tuolla on karhu. Tai ihan mitä tahansa sulle tulee mieleen. Ja sitten toinen reagoi. Ja mä aloitan nyt, ja jos onko Taolla mikrofoni siellä, niin jos mä sanon ensin, niin Tao reagoi siihen, mitä mä sanon.
Eli mitäs mä sanoisin? Tao, kato, tuolla menee kettu. Vaa, se noppi, ja katsoko tämän, vaa, se juoksi. Oh, se pellestyi. No. Aivan ihana nähdä jotakin elävää täällä. Joo, hyvä. Se oli hyvä reaktio. Nyt Tao, anna Diimalle joku idea, mihin Diima reagoi. Eli mikä tahansa tulee mieleen. Joo, Timo, oletko löytänyt mitä sieniä täältä? Minä en tiedä, minä en ole koskaan nähnyt tätä sieniä. Osaatko sinä tunnistaa? Ei sinä tiedä, ei, mikä minä, on sieni. Minä en tunne tätä, minä en tunne tätä sienä. Okei, niin sitten ei mitään. Parempi olla poimimatta, jos me ei tiedä, mistä mitä. Hyvä, kiitos. Tämä riittää. Ja Diima, anna Noelille joku, mihin Noel reagoi. Noel katsoo, siellä on tosi kaunis lämpi. Sä oot oikeassa. Se on niin kaunis lämpi. Hyvä maisemia ja siellä on niin monipuolinen eläimiä siellä. Ehkä. Hyvä. Ja Noel, anna vielä. Ehkä sä voit antaa Taolle. Minä en ehkä tarvitse. Anna Taolle vielä yksi. Entäs se on kannattaa me tulla kotiin, koska myrsky on tulossa ja se on se vähän tulinen. Oh joo, okei, vaikka minä ihan haluan olla täällä. Okei, onko parempi kuunnella sinua? Okei, mene kotiin. Joo. Hyvä. Otetaan vielä yksi kierros. Tao, anna Diimalle. No, Timo, voisiko sinä auttaa vähän? Tämä siemikori on painava. Siemikori on painava. Minä en ymmärtänyt, mitä se tarkoittaa. Kori, mitä sanotaan? Okei, voisiko auttaa? Minä juuri poimin paljon marjoja ja nyt on painava tässä korissa, tässä painava loukussa. Tarkoittaa full? Heavy. Ah, joo, kiitos, merci nyt. Joo, minä voin auttaa sinua ja tuo minulle seinikori ja me voimme mennä metsästä yhdessä. Hyvä, kiitos. Kiitos, hyvä. Diima, anna Noelille reagoitavaksi joku tilanne. Noel, voitko tietää, että tätä marja on syömää? En tiedä. Mikä se on? En tiedä myös, koska se on eka kerta, kun mä näin tätä sieniä. Ajattelin, se on varmasti, kun sinä ei poimi sitä, kun sinä ei ole varma, kun se on myrskyllinen vai ei. Hyvä, kiitos. Ja tervetuloa, sieltä tuli Pascal mukaan myös ja tuli Umma mukaan. Me ollaan vähän aloitettu jo, meillä on lämmittelytehtävä täällä
Haluatteko tulla mukaan? Ja mihin menet? Tehtäviin. Haluatteko tehdä meidän kanssa tehtäviä? Haluatko puhua? Joo, mä haluan puhua. Joo. Mutta mitä on kysymys? Ei vielä mitään. Kysyn ensin vain, että tuletteko mukaan. Hei, moi. Moi, Umma. Joo, tuletko mukaan puhumaan myös? Vähän aikaa jälkeen. Vähän ajan päästä, okei. Joo, no niin, hyvä. Meillä on yksi tehtävä valmis, me mennään seuraavaan tehtävään, niin pääsette mukaan tähän. Eli tässä on nyt vielä lämmittelytehtäviä ja mä voisin antaa Pascal sinulle kysymyksen. Saako marjoja ja sieniä poimia metsästä vapaasti? Joo, mä haluan saada. Joo, mutta onko se sallittu? Tuleeko poliisi vai onko se ok, että voi poimia? Ei ole sallittu, koska kaikki on syötävä. On syötävä. Kaikki on syötävä Suomessa. Joo. Hyvä, kiitos. Oletteko kaikki samaa mieltä, että ei saa poimia metsästä sieniä? Saako Suomessa poimia metsästä sieniä? Nyt ihan kuka vaan, joka tietää, niin voi kommentoida. Minä olen samaa mieltä. Suomen lakien mukaan se on ok poimia metsästä, poimia sieniä ja marjoja metsästä. Kyllä, eli joka miehen oikeudet, every man's rights, meillä on semmoinen määräys, että saa poimia sienistä ihan vapaasti. Mutta Diima, miten sun kotimaassa saako poimia marjoja ja sieniä ihan vapaasti? En ole varma, mutta minä luulen, että joo, se on sama kuin Suomessa. Mä voin poimia marjoja ja sieniä vapaasti kotimaassani. Joo. Tao, tiedätkö, missä ei saa poimia? Mistä et saa poimia? Onko se asukkaiden pihalla? Joo, et saa tulla minun pihaan poimimaan. Joo. tai jos minä annan sinulle luvan, niin sitten saa tulla. Mutta joo, toisen pihasta ei saa poimia ilman lupaa. Joo. Metsässä poimiminen ihan saa vapaasti poimia. Metsässä saa vapaasti, koska se on se joka ihmisen oikeus. Kyllä, every man's rights. Ne on suomeksi joka miehen oikeudet. Joo. Mä voin laittaa... Se miehen, se on jo muutettu, oliko lukenut jostain? Joka henkilön oikeudet. Okei, joka henkilön, se mies, se asia, se sana muutettu. Joo, dokumenteissa vielä, kun mä katsoin viime viikolla, niin dokumenteissa vielä on every man's rights. Oh. Eli ei ole ehkä vielä uusittu dokumentteja, tai sitten en ehkä löytänyt, mutta joo. Mutta kaikki ihmiset vapaasti saa poimia. Lain mukaan. Hyvä. Noel, tiedätkö, mitkä on Suomen kolme tavallista marjaa? En tiedä, mutta mä luulen, se on puoluka, mansikka ja mikä on se? Hedelmällä.
mansikaa ja kamaria. Hedelmiä. Ei. Joo. Badelma. Badelma. Badel, joo. Badelma. Badel. Kyllä, joo. Umma sieltä huuteli jo, että vadelma. Nämä on varmaan, ja tuossa ne nyt oikeastaan ehkä näkyykin. Tuossa on vadelma, tuossa on mustikka. Puolukkaa mustikka. Ei ole tässä. Toi on ehkä boisenmarja toi yksi, mutta se ei ole se tavallisin, vaan joo, puolukka on varmaan. Joo. No, Umma, mistä marjoista sä tykkäät? Mä tykkään mansikoita, mutta kaikki vedelmä on puolukka vedelmiä, en testi ei ole hyvä. Aa, sä et, maku ei ole hyvä. Joo, taste, maku. Maku joo. Ei ole hyvä. Aa, no se vähän riippuu. Minusta jos puolukka... Mansikoista, joo. Niin, jos puolukka, niin siitä voi tehdä hyvää puuroa. Minusta tulee tosi hyvää puuroa. Joo. Joo, mutta jos yksin syöt, niin se on vähän, tiedätkö sanan hapan? Hapan, mitä? Sama kuin sitruuna, niin hapan. Sitruuna, aha. Niin, puolukka on vähän hapan, sitruuna on hapan maku. Joo. No sit mä kysyn Pascal sinulta, mitä marjoja sä syöt normaalisti? Syötkö marjoja? Joo, syön. Minä syön. Mitä sä syöt? Joo. Minä syön punainen marja. Joo, onko se tää vadelma, mansikka, puolukka? Mansikka. Mansikka, joo. Entäs muita? Mansikka. Ja vadelma. Ja vadelma, joo. Syötkö mustikka? Tämä sininen marja, syötkö tätä? Sininen marja. Joo. Oletko maistanut? Joo, olen maistanut, on tosi hyvä. Joo, no niin, mustikka. Onko joku marja vielä, mitä maistat? Joo, olen maistanut. Joo, muistatko nimen, mitä marjoja vielä? En muista. Ootas, mä avaan täältä. Katsotaas, marjat Suomessa. Katsotaan, tuleeko täältä joku, olisiko täällä kuvahaku. Entäs tää? Ootko maistanut tätä? Joo, olen maistanut. Olen maistanut punainen. Vain punaisia, joo. Joo, joo. Kyllä. Joo. Entäs tää taitaa olla karpalo. Oletko maistanut karpaloa? Se on punainen, mutta se vai onko se puolukka? Se voi olla puolukka. Karpalo on vähän isompi. Katsotaan, missä on karpalo. Mä haen täältä. Karpalo. Tuolla. Joo. Tämä. Oletko maistanut tätä? Joo. Joo, onko hyvä? On tosi hyvä. Joo, siinä on paljon, paljon vitamiineja. Joo, sinun täytyy maksaa paljon, koska kyllä. Se on tosi soft. Joo, ja se on tosi kallis. Se on kevyt ja kallis, joo, kyllä, hyvä. Tuossa on ehkä kuva, missä on noi tavallisimmat marjat. Joo. Onks muilla, muistatko Pascal vielä jonkun marjan, mitä olet maistanut? Onks täällä vielä joku? Musta. Joo, toi mustikka kyllä, mutta onko täällä joku muu musta marja? Ah, musta viinimarja ehkä.
Joo. Joo, se on myös hyvä, Maria. Mä laitan täältä mustaviini, Maria. Tämä, musta herukka. Joo. Joo, myös paljon vitamiineja. Syötkö tätä, jos olet sairas, jos on flunssa? En tiedä. Onko lääkettä? Joo, se on vähän lääkettä. Joo, tässä on tosi tosi paljon vitamiineja. Minulla aina minun mummo ja äiti, kun on flunssa, niin he antavat mehua tästä marjasta. Mustaviinimarja mehu parantaa flunssaa. Siinä on tosi paljon vitamiineja. Se on... Kysymys. Joo. Ja. Onko kirsikä myös marja? No, se taitaa olla hedelmä. Ai, jaa. Se on niin kuin, onko se marja? Mä en oikein tiedä. Kirsikka, se on vähän niin kuin omena tai joku, että no kyllä se näyttää marjalta. No voi se olla. Mä en ole koskaan ajatellut. Mun mielestä se on hedelmä, mutta kyllä se marjalta näyttää. Joo. Nyt jos täällä on joku biologi, joka sanoo, että kumpi se on, marja vai hedelmä. Joo, mutta kirsikka myös. Mutta hei, mä halusin tietää, tietääkö joku tämän marjan nimen? Tämä. Kuka tietää? Tao, tiedätkö sä? Mikä tää on? Se on myös kallis marja. Se on puoluka. Onko se? Se on Lapissa kasvama, eikö niin? Joo, mutta Lapissa ei ole kasvama. Joo, ei ole puolukka, mutta KKA on loppu. KKA, jokukaan puoluka, ikä. Ei puoluka. En muista enää, mutta kun olin Lapissa poimi paljon ja se oli tosi herkullista ja kallista yleensä kaupassa. Se on myös, siinä on tosi paljon vitamiineja. Se on lakka. Lakka. Joo, nyt muista. Joo, kyllä. Lakka. Tai hilla. Lakka hilla. Tai sitten hilla. Eri lakka. Ihmiset sanoo vähän eri nimellä. Toi taitaa olla variksen marja toi. Musta tästä voi tehdä teetä ehkä. Katsotaas. Tuossa näkyy nimiä myöskin. Tuossa on ahomansikka, tämä on metsämansikka, puutarhamansikka, vähän isompi lakka. Tuossa on mesimarja, mustikka, juolukka. Mä en ehkä söisi juolukkaa. Se on tuommoinen musta myös, mutta se ei ole niin hyvänmakuinen mun mielestä. Voi tehdä mehua ja hilloa. Vadelma. Tuossa on lillukka. Ja sitten noin variksen marjat. Tästä mehua tai ehkä teetä. Sitten täällä on, tuossa on se, Jaano, täällä ei ole kuvia niistä. Siinä on puolukka vielä. Joo, me saatiin monta marjaa sieltä. No entäs sienet? Sienet. Syötkö Tao sieniä? Joo, no, kyllä sieni on helppo, niin. Mutta yleensä sienet ovat kalliita. Siinä pitää itse mennä metsään poimimaan muuten. Joo. Tietääkö joku, mikä tämä sieni on? Tämä on aika monen suosikki sieni. Mikä tämä on? En muista enää sen nimi. Se on kantarelli. Kantarellit on tosi hyviä. Niistä tulee hyvää keittoa. Syöttekö sienikeittoa joskus? Joo, minä saan herkuni myös. Kantarellikeitto. Joo. Tiedätkö umma sieniä?
Minä muistan vain yksi, se on herkkutauti. Tai... Kyllä, se on, se on tosi herkkutatti. Hyvä. Joo, joo. Herkkutatti on todella herkku. Se on herkkutatti. Joo. Muistatteko vielä muita sieniä? Tietääks joku tai muistatteko joku? En tutkaa sieni, koska en tiedä, kun sieni on myrkyllinen. Joo, joo, se on parempi, jos ei tunne sieniä, että sitten ei ota, koska voi olla myrkkysieniä. Kyllä, mutta täällä... katsotaas. Jos sä löydät tämän sienen, just tää kantarelli, se on aika turvallinen sieni. Se on hyvä syödä. Siellä on toinen vähän samannäköinen sieni. Se ei ole niin hyvän makuinen. Se on joku keltavahvero tai joku vahakas tai joku tällainen. Se ei ole niin hyvän makuinen, mutta ei ole myrkkysieni. Mutta tämä sieni on aika hyvä, voi ottaa. Siinä on vähän tällainen röpelöinen, se on tällainen röpelöinen pinta siellä. Ja sitten toinen sieni, mikä on ihana. Tommonen sieni. Mutta tämä on vaikeampi, koska sitten on sellaisia sieniä, jotka ei ole, tai voi olla vähän myrkyllisiä tai ei hyvä syödä, niin ne ovat vähän samannäköisiä, mutta tämä on todella, todella hyvä. Onko joku maistanut suppilovahveroa? Siitä tulee hyvä keitto. Joo, olen kuunnellut, että sieni on terveellinen. Mm, joo. On terveellinen, joo. Koska... Nyt Pascal meni ääni pois. Me kuultiin vaan alku. Et sä oot kuullut, että sienet ovat terveellisiä, mutta... Joo, nyt ei... Esimerkiksi suomen liha. Mm. Joo, kyllä, kyllä. Se on ihan totta. Ja tää on ilmaista ruokaa. Se on terveellistä ja varmaan aika ekologista myös, jos sä menet metsään ja keräät sieltä sieniä ja syöt niitä. Mutta tuossa on esimerkiksi tuommoinen sienikartta, mistä sä voit katsoa, että mitä sieniä voi syödä ja mitä ei. Katsotaas, täällä on, missäs täällä olisi herkkutatti? Tuossa toi numero 3, onko Dima samannäköinen? Joo, se on samannäköinen. Joo. Mun äiti just eilen hän soitti minulle ja kysyi, että onko mökillä grillipaikan vieressä herkkutatti. Hän menee ensi viikolla keräämään niitä. Ne on hyviä sieniä. Toi on myös hyvä. Toi. Se on lampaankääpä. Se on hyvä sieni. Ja... Korvasienikin on hyvä, mutta se on vaarallinen, jos et tee sitä oikein. Sun täytyy tietää, miten se laitetaan. Ja täällä on näitä haperoita. Nämä on usein ihan hyviä ruokasieniä. Niistä voi tehdä sienisalaattia. Ja toi on karvarousku tuossa. Toi on myös hyvä sieni. Joo, mutta... Ehkä siinä vähän orientaatiota tähän meidän sieniteemaan. Mulla on tässä vähän linkkejä. Mä voin laittaa videon alle myöhemmin. Me voidaan katsoa, tai voit katsoa itse niitä sitten myöhemmin. Mutta nyt mennään meidän treeneihin, tämän päivän treeneihin. Mulla on täällä tehtäviä.
situaatioita. Ja tässä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, tässä on 7, eli kaikille tulee yksi situaatio. Sä voit valita tästä tilanteen, sano mulle, onko A vai B vai C vai D, E, F vai G, ja mihin situaatioon sä haluat vastata. Nyt ei tehdä tänään dialogeja näistä, vaan tehdään tilanteet. Ja tehdään sillä tavalla, että otan tuosta tuon dialogeja pois. Laitetaan siihen valkoinen päälle. Niin. Näkyykö toi? Toi on ehkä vähän pieni toi teksti. Jos tarvii, niin mä voin lukea ääneen. Mut voit katsoa nyt näitä situaatioita ja jos sä näet tai löydät sieltä sopivan, niin voit sanoa minulle, mihin sä haluat, mistä sä haluat puhua. Näkyyks? Tau taitaa olla kännykällä, sun on ehkä vaikea nähdä. Tiima, joo, ehkä. Kyllä, minä näen. Okei, joo. Diima ja Noel, taitaa olla Paskalla, taitaa olla myös, toivottavasti sä olet kännykällä, koska sä olet autossa. Niin. Joo. Näkyykö? Olen Kentala. Jakapalo. Kenta. Okei. Joo. Joo. Näkyykö sulle nämä tehtävät? Pystytkö katsomaan tuosta? Valitse numero. Mä voin antaa. Mä voin antaa teille tehtävät. Diima ehkä näkee. Näetkö Diima tehtävät? Minun täytyy vähän lisää aikaa käännättää. Joo, okei. Katso anteeksi, rauhassa. Anteeksi, joo. Kiitos. Joo. Entäs Noel? Näkyykö sieltä tehtävä? Pystytkö valitsemaan jonkun? Joo. Minä voin kertoa F, jos Okei. Joo. Eli F taolle. Joo. Aloitetaan siitä, niin toiset ehtii rauhassa vähän katsoa. Ja mä voin antaa kyllä tehtävän, jos et näe hyvin. Eli F, sä haluut keittää marjoista mehua ja sulla ei ole sopivia kattiloita, mutta naapurilla on, joten sä kysyt naapurilta. Joo. Joo. Moi. Anteeksi, mä tulin heitsemään sinua. Minä poimin paljon marjoja ennen ja se niin suuri määrä, mutta minulla ei ole sopiva kattila. Mulla on paljon kattiloita, mutta ne ovat liian pieniä sillä isolle määrällä. Minä ajattelin, että jo sinä olit kertonut, että sinulla on iso kattila. Ja se juuri sopii, että kerran minä voin keitä kaikki marjot kerrallaan. Sopiiko, että voisiko minä lainata kattilan sinulta? Voisinko mä lainata? Joo. Ja ootas vähän, mä laitan tuon paremmin tuonne. Eli anteeksi, että mä tulin häiritsemään sinua. Ja mulla ei ole sopivaa kattilaa, mutta ne on liian pieniä. Ja sä olet kertonut, että sulla on iso kattila. Sulla oli tosi hyvä fraasi tässä. Mä voin keittää kerralla kaikki. Eli tämä on se perustelu, että miksi sä haluat lainata
kaverin kattilaa. Mä voin keittää kerralla kaikki. Voinko mä lainata kattilaa sinulta? Joo. Tosi, tosi hyvä fraasi tuossa. Se ei ole ihan semmoinen perusfraasi. Hyvä. Voisinko vastaa a kysymys? Kyllä, voit. Joo. Okei. Moi. Mitä tiedät siellä? Olen tarjonnut, että sinä olet eksynyt. Miten voin auttaa sinua? Tiedätkö sinä missä päin sinä menet? Koska voin auttaa sinua. Koska voin auttaa sinua. Sulla oli Pascal myös tosi hyvä fraasi tuossa, eli tiedätkö sinä missä päin sinä menet? Tiedätkö sä, että missä päin sinä menet? Se myös on tosi hyvä fraasi ja ei ole se, tai semmoinen idiomaattinen sanonta. Kiitos. Joo. Hyvä. Ja mä näen, siinä oli vaan se, että sä sanoit, että mä niinku tarjoan, tai sulla oli joku, niin mä vähän lyhensin sinun lausetta, että hei, mä näen, että sinä olet eksynyt, tai näyttää siltä, että sinä olet eksynyt, niin se sopisi siihen paremmin. Joo, mutta tosi hyvä. Kiitos paljon. Mä voin yrittää. Joo, mä valitsin viimeistä vaihtoehtoa. Kyllä, joo. Moi. Äsken minä olen muuttanut tähän kaupunkiin ja minä tykkään paljon kalastuksesta. Voisitko sanoa minulle missä on hyvä paikka kalastusta varten ja millainen laji on tällä alueella? Joo. Nyt mä laitan vähän väriä tuohon, että se näkyy tuolta tummalta pohjalta. Joo, mä vaihdoin, Dima, sun aikamuodon tähän, koska sulla on täällä sana äsken. Tää äsken vaikuttaa siihen, että sun täytyy käyttää siinä imperfektiä, koska äsken mä muutin tähän kaupunkiin. Mutta jos sä jätät tämän äsken sanan pois, niin sit sä voit sanoa, että moi, mä olen muuttanut tähän kaupunkiin vaikka vähän aikaa sitten. Joo. Ja mä tykkään paljon kalastuksesta. Voisit sä sanoa, missä mä lyhensin tätä, missä on hyvä kalapaikka? Eli sä kysyit, se oli tosi hieno se sun rakenne, sä sanoit, että voisitko, missä on hyvä paikka kalastukseen, tai jotakin tällaista sä sanoit, mutta toi, missä on hyvä kalapaikka? Simple ja helppo sanoa. Joo, se on helpompi, joo. Kyllä. Ja sitten millainen kalalaji, ehkä millainen kalalaji on tällä alueella, tai mä ehkä kysyisin, että mitä kaloja tällä alueella on? Ja se tarkoittaa ihan samaa. Tuo on ehkä vähän taas sellainen simplified, se on niin kuin yksinkertaisempi ja ehkä idiomaattisempi. Että millainen laji on tällä alueella? Se on vähän semmoinen formaali, se kuulostaa, se on oikein, se on hyvä. Sä voit sanoa niin, mutta se on vähän formaali. Joo, ymmärsin. Kiitos. Kyllä, hyvä. Kiitos. Ehditkö Noel katsoa? Joo. Voinko vastata kirje B? B. Joo. Kyllä, joo.
Kyllä. Mä olen eksynyt metsässä, eli joo. Mä soitan vaimolle. Joo. Eli moi, auttaisitko minua? Olen nyt metsässä keskellä, mutta mä en ole varma, missä minä olen. Minun kännykkä ei toimi hyvä ja kartta on vähän ongelma. Ja mä luulen, että siellä on vaarallinen eläimiä täällä, koska mä kuulen heidän ääni ja mä pelkän karhusta. Voinko soittaa hätäkeskukseen ja lähettää miehelle täällä minun sijaitse? Voitko soittaa hätäkeskukseen ja lähettää heille mun sijainnin? Sijainnin. Tosi hyvä, joo. Kyllä. Okei, mä laitan tämän vähän isommaksi, niin se näkyy tuonne. Joo. Kyllä, auttaisitko minua? Mä olen nyt metsän keskellä, mutta en ole varma, missä mä olen. Ja kännykkä ei toimi, kartassa on ongelmia. Ja sitten kuuluu jonkun vaara. Mikä eläin? Susi vai karhu? Karhuja. Ehkä karhu. Karhuna. Joo. Joo, kuulen niiden ääniä. Nyt sun parempi, että sä nyt menet nopeasti puuhun. Joo. Joo. Voitko soittaa hätäkeskukseen ja lähettää heille mun sijainnin? Joo. Oikein hieno. Hyvä. Kiitos. Kiitos. Katsotaas Umma. Joo. Haluan tehdä sen kituun. En tiedä huolisesti. Joo. Voi tohtaa. Okay. Moi. Joo. Teemo, mitä kuuluu? Tarvitsen apua. Minulla on eilin monta seiniä. Sitten mä en tiedä seinikeittoresiptiä. Kuinka voin tehdä tämän reseptin? Kerro minulle. Joo. Miten voin tehdä sienikeittoa? Ja voinko saada reseptin? Joo, voinko saada? Joo, kyllä. Ja sanoitko sä, että minulla on, onko hätä vai minulla on, muistatko mitä sanoit? Tarvitsen apua, minulla on, oliko kysymys tai muistatko mitä sanoit? Tarve, joo. Minulla on tarve tai minä tarvitsen apua. Mä löysin paljon sieniä, tai sä voit sanoa myös, että mä keräsin paljon sieniä, mutta en tiedä. Otta on ehkä sä voit ottaa pöydältä, mutta metsästä, metsästä kun sä löysin, sä etsit niitä ja sitten sä löysit, niin mä löysin tai keräsin paljon sieniä. Joo, tosi hyvä myös. Kiitos. Kiitos, Umma. Joo. No, joo, löytää on hyvä. Löytää on hyvä. No, sitten kun mä nyt kuulin, että te ette ehkä itse kauheasti sienestä tai marjasta, niin ei oteta ehkä reseptejä tai teidän storeja siitä, vaan otetaan mielipiteet. Ja nyt sä voit valita täältä yhden mielipiteen. Pieni hetki. Mä laitan
tuolta. Noin. Niin, valitse täältä yksi mielipide. Voi olla sama kahdella ja sä voit jatkaa toisen mielipidettä, olla samaa mieltä tai eri mieltä. Mutta täällä on kolme aihetta. Suomalaisten pitäisi arvostaa sitä, että marjoja voi vapaasti poimia metsästä. Arvostavatko suomalaiset sinun mielestä tarpeeksi? Sitten on B, on vaarallista. On vaarallista poimia marjoja ja sieniä metsästä. Sä voit olla samaa mieltä, sä voit olla eri mieltä. Ja sitten C, tämä on ehkä Diimalle sopiva, marjojen ja sienien poimiminen on hyvää kuntoilua ja ulkoilua. Voit valita ihan minkä tahansa ja sä voit olla positiivinen tai negatiivinen ihan mitä sä ajattelet tästä. Ja ihan kuka vaan ensimmäisenä haluaa sanoa mielipiteen, niin sitten voit aloittaa. Mä laitoin vähän mikrofonia kiinni, että jos Pascal puhut tai Umma puhut, niin avaa mikrofoni. Tai Dimanoel. Joo, onko Pascalilla jo, onko sinulla jo idea? Olen valmista. Hyvä, okei. A, B vai C? Joo, se on erinomainen aihe. Joo, eli suomalaisten pitäisi arvostaa sitä, että marjoja voi poimia metsästä. Onko selvä? Ei, ymmärrätkö sanat? En ymmärrä. Suomalaisten pitäisi arvostaa. Mikä on arvostaa sitä? Arvostaa. Appreciate tai respect. Pitäisi arvostaa. So Finnish people should appreciate this, that it is free. There is opportunity to pick berries and yes. Here is okay, suomalaisen pitäisi arvostaa sitä marjoja voi poimia metsästä. Joo. Okay, on hyvä asia, että Suomessa marja ja poimia onko vapa? Joo. Onko vapa, on vapa kaikille. Mm. Joo. Siksi suomalainen asukasta avosta. Mm. Mitä sä luulet, tekevätkö he niin? Arvostavatko he sitä? Ymmärtävätkö he, että se on ihan hyvä juttu? En ymmärrä. Joo, eli onko sulla tietoa? Mä ajattelen, että suomalaiset ei enää nykyään ihan hirveän usein mene itse poimimaan niitä, ja ehkä he ostavat mangoja, ehkä he ostavat ananaksia, ehkä he ostavat erilaisia hedelmiä paljon kaupasta, mutta he eivät ehkä kovin usein mene itse poimimaan metsästä marjoja, vaikka se on ilmaista. Niin se... Mutta voin kysyä, jotain. Joo. Mutta kun he tuovat kaupan, miksi se on tosi kallis, kun se on
kaupassa. Mm. Koska olen olen näkynyt, että marjoja ovat kallista. Kyllä, kyllä. Se on aika hidasta, kun sä menet metsään ja sä itse poimit, niin se ei ole nopea juttu, koska marjat on tosi pieniä. Jos sä otat vaikka melonin tai jonkun, niin nopeasti tulee 1 kilo, mutta jos sä poimit pieniä marjoja, niin siihen menee paljon paljon aikaa. Siitä tulee kallis. Joo, hei hyvä, kiitos. Kiitos Pascal sinulle. Ehditkö Dima miettiä jo? Joo, mä valitan C. Okei, no niin, C. Joo, se on, minä olen varmasti sama mieltä ja minä ajattelen, että se on tosi hyvä asia käydä metsässä marjasta ja sienestä, koska sinä olet luonnossa ja sinun täytyy kävellä paljon ja kävelyn lisäksi sinun täytyy ottaa esimerkiksi marjoja melkein maalta ja joten sinun täytyy liikua paljon ja se on tosi terveellinen harrastus. Joo, se on lihaskuntoa, kun sun täytyy mennä alas ja nosta ylös. Joo. Joo. Eli se on, mulla on mun isä ja äiti, he ovat yli 80 vuotta ja he aina menevät, just ensi viikolla he menevät seuraavan kerran, niin he aina menevät syksyllä 1-2 viikkoa metsään ja he keräävät ihan hirveän paljon marjoja ja he, en tiedä, ehkä se pitää heitä myös hyvässä kunnossa, että se on ihan monelle oikeasti tosi hyvää kuntoilla. Ja myöskin siitä saa, kun niin kuin Pascal sanoi, että ne on tosi kalliita, niin sitten saa paljon vitamiineja talveksi kerättyä ihan ilmaiseksi. Joo, hyvä. No sitten Noel vielä. Onko sinulla? Moi, joo. Joo. Valitsen se. Joo, hyvä. Yes, joo. Kyllä. Mä luulen, että niin marjojen ja sinin poiminen on hyvä ihmiselle. Ja koska se on hyvä aika, kun perhe tekee yhdessä poimia metsään. Se on hyvä vietä latoaika heille. Kyllä. Ja heikä opettaa lapsia, mikä on hyvä marjoja ja sieniä. Ja myös tutustua erilaisia eläimiä ja puuta metsässä. Se on hyvä aika perhe ajatellen. Joo, se on hyvää aikaa perheelle. Ja sä sanoit ton myöskin, että sitä niinku traditiota siirretään lapsille. Eli sehän on silloin home education, se on niinku kasvatusta. Joo. Myös. Eli no niin. Se on tosi, tosi hyvä asia myös, niin odotas ihan vähän, mä laitan ton pienemmäksi jo, mä kirjoitan sen sanan, eli kasvatus, se on myös kasvatusta tai joo. Perinteiden siirtäminen, traditions,
Joo, perinteinen tosi siirtäminen. Niin, tosi, tosi hyvä kommentti, kiitos. Kaikki on ollut hienoja kommentteja. Hyvä. Vielä Umma, sinulle viimeinen, mistä sä haluat antaa mielipiteen? Haluatko vielä antaa? Onko sulla? Oletko siellä? Okei. Ei. Tai jos Umma sinulla on mikrofoni siellä auki, niin emme kuule. Toni. Joo, okei, nyt kuuluu. Hyvä. Joo. Onko? Haluatko antaa mielipiteen vielä jostakin aiheesta? Ei sano B. Kaikin. Joo, B-stä ei ole kukaan sanonut. Haluatko sanoa sinä? Ajattelen, Suomessa messassa on, ei ole varalaisista. Koska ulkona on tosi hyvä saa, sitten kaikki menin Lauta, Maria ja Sein. Joo. Joo, ei ole tiikereitä metsässä. Joo, metsässä. Mä ajattelen, että kaikki metsässä on hyvä. Ei ole paljon puu. Ja paljon puu, koska kaikki on clean, tarkoita. On puhdasta. Puhdasta, joo. Joo, kyllä. Kaikki kävely on onko turvallista? Turvallista, joo. Paikasta. Joo, kyllä. Ei tarvi normaalisti pelätä. On siellä joskus ehkä jotakin vaarallisia eläimiä, mutta ei niin paljon kuin monessa muussa paikassa. Et karhut normaalisti juoksevat pakoon. Ja sitten pitkä messassa on. Ei paljon, vähän eläimistä. Joo. Eli mä voin mun sanoa tähän. Lähellä ei ole pitkä messan. Syvällä metsässä ei ole paljon eläimiä. Joo. Mä meinasin kirjoittaa tähän sanan sysimetsässä. Tämä on sellainen kuin deep forest, se on niin kuin sysimetsä, taikka semmoinen niin kuin sysimetsä. Niin, mutta syvällä metsässä se on vähän sama juttu, se on ehkä tavallisempi sana. Joo, okei, hyvä. Ja tässä, jos olette menossa kielitestiin, niin mielipide on yksi tärkeä tehtävä ja nyt me tehtiin aika pienet mielipiteet, mutta muista, että kun sä annat mielipiteen puheenvuoron, niin yritän nostaa sitä tasoa yleiselle tasolle. Ja musta teidän kommentit tässä oli hyviä. Voi olla ehkä vähän enemmänkin vielä puhetta, mutta ihan hyvä lähtökohta. Ja nyt ei tehty kertomista, mutta tehtiin reagointitehtäviä, niin vähän harjoiteltiin myös luontoteemasta kielitestiin. Tässä on muuten mun mökki täällä taustalla, niin nyt olemme metsässä. Metsässä. En tiedä, onko siellä jo sieniä ja marjoja paljon. Toivottavasti on. Mut hei, kiitos paljon teille ja oikein hyvää, onko nyt torstai? Torstai-iltaa tai yötä. Hyvää yötä. Kiitos Maria. Kiitos tunnista. Kiitos. Nähdään. Kiitos paljon. Nähdään. Moikka. Kiitos. Hei. Moi.
Thank you.